Toinen meni toisen, sitten toinen yritti mennä toisen puun. Toisen puun? Niin. Mitä se toinen toinen? Kato kuinka se toinen joutuu. Kerro. En mä saa hyvää. Hienoa! Olipas Miehet on vähän sellaisia välillä pelottavia nykyäisillä. Niin, eli siitä just kertoo vähän. Niin, kyllä sitä on selvästi siellä. Joo. Häkkyytelty. Voitte vain yksi pieni poni ja vaunun perästä. Eli nämä parit ovat jo sitä luokkaa, että niitä näkee harvoin. Jo siitäkin syystä, että tällaisen hevosparin saaminen ja treenaaminen ja pitäminen, niin kaikki ne varusteineen niin ei ole enää kovin halpaa puuhaa. Tuolla Keski-Euroopassa nämä parit ja nelivaljakot ovat yleisempiä. Meillä Suomessa niitä ei kuin nelivaljakkojakaan ei nähdä. Syystä, että se on melkein miljonäärihommaa. Pieni kierteen ja saa seurata niin ja hevoset olivat sitten sarjassa rikka. Ja että 2, 0, aika 1,0.